Hyvä Lassi, hyvää duuni, hyvää duuni. Tosiaan eilinen meikäläisen information meni vähän niin sanotusti perseille, joten tänään Olympia Stadion ja Ruutu Plussasta voi sen siis katsoa, ja se on siellä about-tieralla, olikohan 14 päivää, joten ei huolta, se ei poistu sieltä, mutta ehkä joskus poistuu. Menkähän köyhät ostaa sieltä katsomaan. Ja ennen kuin joku köyhä pahoittaa mielensä, niin voin täten ilmoittaa, että täällä on myös yksi persaukinen. Ja siinä kolmas. Cenare. Ciao. Ja sitten kaikki äidin rakkaat mussukat. Tosiaan paitakojuja löytyy. On kaikenlaista pikkukormanappia ja kaikenlaista löytyy. Stadionin sisältä löytyy yksi, ulkoota yksi. Sitten on ne, kelle ei ole lippua, eli tuolta niin kuin ulkopuolelta löytyy yksi, sitten on jossain, missä en edes tiedä, eikä edes rehellisesti kiinnostakaan, mutta ostakaa jos haluatte, ja älkää ostako, jos ette halua, jos ette tule paikalle, niin ette tule paikalle, ei se ole se, se on kummosempaa muuten, että tota, muistakaa yksi juttu. Et nää ollut, Tomi. Suojatkaa kuulonne, kääriältä. Tänään mennään. Korkkarit kattoon, tää ilta on meille. Annan tosta, sulle, ja nää. Ja sitten vielä semmonen, että jos kärtsärikamat ei kiinnosta, niin kyllä Kaija KKJ löytyy täältä. On ehkä vähän makeampaa paitaa kuin kärtsä. Täällä on itse jopa ostaa ihan vaan vittuillakseen Kaija K:n paitoja. Enkä mene tonne kusisen kärjän luukkuun, joten Kaija K:n tavaraa sitten vaan ei muuta kuin ostakaa. Olisinpa Kaija. No en oo. Oh!